Riekkoja pölisee joka puolella. Lähettiin muutama käymään tuolla vähän kauempana tuolla järvellä, mihin tämä joki laskee. Niin siinä on semmonen hyvä syvänteen reuna, niin käydään kattoo, että olisiko siellä vähän isompaa kallaa. Joo, tultiin Tomi ja Antonin kanssa tänne järvelle. Melkoinen myräkkä on. Lähdetään kalastamaan tuota Mataalikon reunaa. Näkyy tuolla kaukana. Siinä on semmonen selkeä Mataalikon reuna, niin lähdetään katsomaan, josko siellä olisi isompaa kallaa. Mukavasti lyö vaahtopäät. Ei muuta kuin kahaluukamppeet niskaan ja lähdetään koittamaan. Ei oikein lähtenyt kallaa. Käytiin tuossa kahalaa tuo syvänteen reunalla ja heittämässä uistinta siellä. 3 haukia saatiin, mutta eipä niillä paljon mitään tee. Jäi taimenet ja harjukset. 1 harjus Tomi sai. Mutta ei muuten kyllä mitään. Katsotaan mitä tehdään vähän aikaa levähettä. Katsotaan lähdetäänkö sitten leiriin vai heitelläänkö tässä vielä jonkun aikaa. Siellä on Viljamilla just joku kalaa kiinni vissiin. Videokamera tuolla, niin ei kerkeä kyllä kuvaamaan. Mä lähdin kahalaamaan. Tuossa on semmonen saari ja tuolta tuli äsken harjusta. Tuossa on pientä kaislikkoa. Mä lähdin kahalaamaan tänne. Pikkusen kauemmas, tosi matala on tässä polviin asti. Mä jos tuolta tulisi jotakin isompaa. Näyttäisi ihan potentiaaliselta, kun se tässä kapenee ja tuolla on isot selät vieressä. Niin luulen, että tästä voisi tullakin. Tuosta ensimmäinen heitto tähän, katsotaan. Ei ainakaan seurannut yhtään kallaa vielä. Mikä se siellä? Harri. Liukas. Tökättä rannassa. Pienehkö harri? Onko? Harriko se siellä? Tuplatär. Tuplatär. Jätkatti vähän iso. Joo, saatiin vielä harjukset mieheen tuosta. Nyt lähdetään takas leiriin ja katsoo, että vieläkö se Benjamin on herreillä siellä. Onko se saanut mitään? Vähän oli kovat ootukset tähän paikkaan, mutta ei täällä paljon ei kyllä kallaa ollut. Tai oli tässä harjusta, mutta taimenet jäi pimeen toi. Mutta lähdetään takas leiriin ja katsotaan, josko sieltä saatais vielä jotakin tälle päivälle. Tähän väliin pikku ilmoitusluontoinen asia. Meillä on Erannon verkkokauppaa. Alennuskoodi. Koodilla eräkammariin 10. Saatte tuossa lukevista tuotteista alennusta 10%.
Joo, tuli. Joo, on. Nämä tulee aina kaikki videot. Antaa tulla. Saatiin ainakin tuo ritiinä siihen. Päästiin takas tähän leiriin. Se on matkalla. Melkoinen rankkase yllätti, kasteli kaikki kamppeet. Laitettiin tuohon kuivumaan ja muutamat harrit nykästiin tuossa naamariin. Rangialla väsähti. Benjamin jatkoi tuolla heittelyä. Iltasen kuko menee. Onko makii? Antoni on tuolla ynnykeä. Joo. Joo. Minkälaista Viljamilla on fiilikset? Eikä tässä kohta iltasyönnille. Makia pinturimiehen kelikö aurinko laskee. Aivan tyyni. Pikkuinen tuulenvire. Siellä se meidän sauvamies taas vapaa mutkalla vettää kallaa ylös. Komia lakkisia. Takanakin näköjään pinta. Se harrilta näyttää. Siinä on poilla pikku karhun painiminen. Kumpi voitti? Tasapeli, ollaan yhtä kovia jätkiä molemmat. No niin, nyt ollaan heräilty tähän viimeiseen päivään. Nyt pakkaillaan kamppeet ja lähdetään pyöräilemään autoa kohti. Kalastellaan siellä matkan varrella, jos kalastellaan. Katsotaan vähän päivän mittaan, että miten tehdään, kalastellaanko vai ei. Voi että meillä on mukava. Nyt tuli tenkkapoo. Kastrekään kengi. Ajama. Tää on Lapin reissu saatu päätökseen. Palataan ensi kerralla. Morjes. Moro. Hei hei.